Tässä on mun uusi kaunis jakkara. Mä ostin tän itselleni joululahjaksi. Mulle kävi niin, että mä koin mun elämän ensimmäisen unihalvauksen juuri pari yötä sitten. Ja haluan kertoa teille sen kokemuksen. Joskus 2 vuotta sitten ehkä kuulin koko unihalvauksesta ensimmäisen kerran ja silloin juttelin mun ystävien kanssa just, että ei ole koskaan ollut sellaista. Mutta mun pikkuveli kertoi, että silloin on ollut 12 kertaa unihalvaus. Mutta silloin just silleen, että se vaan herää, kattelee silmillä ja sitten herää kokonaan. Mutta mullahan oli toi unihalvaus sellainen, että mä näisin jotain ihme demoneita ja pahoja hahmoja. Ja mä haluan kertoa teille nyt kokonaan tämän mun unihalvauskokemuksen. Eli mä menin illalla ihan normaalisti nukkumaan, nukahdin ja sitten joskus 4 aikaa heräsin. Mutta sitä ennen mä näin just jotain unta, missä oli ainakin Lukas ja Antti, me oltiin jossain. Se oli niinku ihan positiivinen uni. Mutta sitten mä herään tosta, avaan silmät, katon tähän. Meillä on aina tää yöllä näin tää ovi. Mä katon tuohon väliin. Mä oon puoliksi unessa, puoliksi hereillä ja sitten siihen alkaa yhtäkkiä hahmottumaan joku pää ja mustia lonkeroita. Ja mä vaan tuijottelen sitä ja ihmettelen, että miksi on tollanen. Se oli tosi pelottava kokemus. Ja mä tuijotan sitä ehkä joku 10 sekuntia. Sitten se vaan katoo pois. Mä oon niinku ihan ihmeessä, että mitä tää nyt on. Mua pelotti. Mä niinku tuijotan tohon ja siihen vaan ilmestyy joku lonkerohahmo. Jälkeenpäin se tuntuu ihan kivalta kokemukselta, mutta en halua enää kokea sellaista. En halua enää nukkua selältä, jossain lukee, että se tapahtuu yleensä selältä, jos nukkuu. Ja enää en pidä tätä ovea raolla, vaan kiinni. Kertokaa, onko teillä ollut unihalvauksia ja millaisia? Pipo päässä ja toppatakki päällä. On hyvä venytellä luonnon helmassa. Tuonne me mennään, tuonne ison tonnijani. Niin. Kaunista. My gosh, mun korkea paikka on nähnyt. Mulla on tää näin. Mikä se on? Se on tikku. Ei kun on kyniä. Kyniä. Tänä on. Mitä sä juot? Kyniä.
Hienoa. Tää mun naava! Nyt mennään kauppaan. Mun tekemä höyhenlamppu on hienompi kuin nää. Tänne toi. Kotia kohti vaan. Postipoika tuli. Postipoika toi äsken tälle sen ison pahvilaatikon. Ja Antti pelaa taas CS. Mitä mä avaatte? Äiti avaatte. Mä tilasin jotain ja kohta avataan se. Pokemon ei tuu tää. No tuo. Box. Ja boxia. Box. Toi ei repi noin kovaa sen. Mikä sieltä tuli? Lego joulukalenteri. Ostettiin tämmösi. Joo, mennään.